Jaha, ja siinä mä tuolla huoneen siellä pojat menevät tauolla, siinä oltiin jo siitä voi! Paasakin päivässä, siltä mä en ole kirjallista, mutta se on... Alempaa aiteen rullio! Jommalle kummalle tämän helpotuksen tuo. Rullio! Mä tuolla kaksi, siellä mennään erittäin. Mä tuolla kaksi, että kuinka siellä sitten on. Tytöltä pelaa hyvin tasaväkisiä, että siellä ei kyllä paljon eroja löydy, että siellä ollaan. Mä tuolla yksi on kuitenkin ottelu päättynyt, että siellä Peetu. Siellä oltiin kyllä niin tasaisissa merkeissä, mutta siellä nyt se päätös saatiin aikaiseksi ja kumpas käsi sininen käsi siellä nousee ja Kimijokilehtoinen niittomiehistä ottaa siinä voiton ja sitten mä tulen kolme seuraavaksi, kun meillä on 29. Olavi Remo, Oulun Pyrintö, Atte Sivilan nimikon niittomiehistä. Matolla yksi, siellä, jaha, sielläkin nousee.